Kumpio Helen, kumpi! Se on helpompi, kun se oikein sekaisin seuraava kerran laski. Eikö se ole niin? Okei, niin tulee lasket tuolta. Elikkä kun se nippuna tulee, niin se vetää nippuna aina alas ja ylös sitten. Näin. Laati Erkki on tullut tuolta Kemijärveltä vähän näyttää meille mallia, että miten veitään talavinuottaa. Ja narut saatiin, ihan hyvin, kun patterit vaihettiin. Niin uitettua jää alle. Minäkin välillä tulossa maakki on vielä. Se oli kuulemma 3 metriä sekunnissa, oliko se semmoinen? Se alettiin niitä töissä. Tärkeänä, että kerää likasen työn lisää, jos ei tuo rutina vähe. Täällä korkeintaan lisääntyy vaan se. Ei se haittaa, rupisikaa voimenoilla 30 prosenttia nostin laskutusta. Oikaan. Mutta sanooko ne pojat, että meillä on pitkät maksuajat? Ei se mitään haittaa, minä olen katsonut, että hyvät oli metsät tullut. Ne on onneksi metsähallituksen mettiä, ne mitä tuossa oli. 40 vuotta hakattu, ei enää kovin kaksisia. Toisesta päästä kasvanut siellä, kun nyt meidän perälläkin on saanut. Kummasta päästä he teidän perään kasvaa, latkasta vai tyve? No niin, voisiko niitä kala-astioita jo pikkuhiljaa saada lähemmäs? Että... Ei ämpäri ole. Mitä sanoo? Köysienuittolaite, jolla noin nuolta vetoköyjä tuijotaan tuonne jään alle. Täällä takana on tämmöiset aisat, niin ne vetonarut tulee kiinni ja sinne tulee akut sisälle. Ja sitten on sähkömoottori, joka pyörittää näitä pyöriä ja se menee tuolla jään alla eteenpäin. Ja näitä naruja kiristämällä tai löytämällä, niin sitä pystytään ohjaamaan sitten sinne laskuavannalle. Kelat, jotka sitten vetää tuota, ne nuotan narut ja nuotan sieltä jään alta. Että tässä on polttomoottori kummallekin kelalle ja sitten on köyttä on 1200 metriä kummallekin puolelle. Ja siitä saadaan kumpaakin puolta vedettyä sitten erikseen oikealla nopeudella. Tämä on nuotan levittäjä, joka laitaa sinne jään alle, työnnetään nuotan ja köysien väliin. Ja vetoköysi tulee tänne kiinni ja sitten veto lähtee tohon suuntaan. Sitten kun tämä etumainen luistin täällä on vino, niin se lähtee sitten vetämään vinoista nuottaa. Se levittää sen nuotan sitten auki tuolla jään alla, kummallakin puolella on omansa. Ja nuotta tulee semmoinen 2. Thank you.
Come on.
Vielä.